hevostalle. Tämä on se talle. Tämä on valmistu talle. Äkeinen käsillä ja rakennettiin polttoja teitä, joita kansallistuisi mukana pokoja. Tämä laittaa tästä vähän muistiin. Tämä on hieno. Tämä on kyllä hieno tuo. Tämä on talle. Siinä on ollut heinät tuossa, heinävarastolla. Niin on tuo pärjettävä. Mutta kyllä se on jo jonkun verran tehty. Meinaatko tuolla? No en tiedä. Olisiko mukaan alkuperä? Ei vaan. Ei voi olla alkuperä. Kerran ainakin uusi. Kyllä ne aika pitkään kestää. Oli se tässä. Pakko ei täällä muuta tämmöistä. Tämähän oli hienosti. Tänne pääsee autollakin. Hyvin on säilynyt kunnat. Hyvä paikka on.